Hei, tervetuloa kuuntelemaan uutta Fitissä podcastin jaksoa. Tänään meillä on mielenkiintoinen aihe, mistä me ei itse niin hirveästi tiedetä. Nimittäin meillä on tulossa vieras, kuka on toteuttanut kisadietin vegaanina. Ja tästä ehkä mekin opitaan uutta mahdollisesti ja monet saa uutta inspistä omiin vegeruokiin. Tai sitten, jos haluaisi toteuttaa kisadietin, mutta on miettinyt, että voiko sitä tehdä vegaanisena, niin meillä on täällä elävä todiste tänään, että kyllä tämäkin on mahdollista. Mutta Veera, sul oli joku tämmönen, tai sä kerroit mulle, kun me mietittiin tätä jaksoa, niin semmoisen storin, että sä olit vähän niin kuin tälleen vahingossa lisännyt sun ruokavalioon tämmöistä vegeruokaa, niin haluatko sä kertoa tästä lisää? Tai silleen, musta olisi kiva, että sä kerrot tämän storin. Ai jaan tämän kaikille nyt tässä. Joo, okay. Oli ihan hyvä. Siis me suunniteltiin just pari päivää sitten tätä jaksoa. Ja sitten mä olin nopeasti käynyt hakemaan niin kuin kaupasta vaan tämmöisen nopean lounaan itselleni, koska mulla oli tosi minuuttiaikataulu siinä päivänä. Ja sitten mä olin nopeasti vaan karrikana, ok, otan messiä, lähden äkkiä ja söin nopeasti ennen meidän palaveri. Sitten mä olin silleen, että tämä niinku kana on niinku tosi outo. Onko tämä mennyt vanhaksi vai mikä tämä on? Tämä niinku, rakenne on jotenkin niinku superouto. Ja sitten mä menin katsomaan roskiksesta sitä pakettia, niin se olikin härkistä. Eli mä soin vahingossa vegelounaan. Mutta siis se oli ihan hyvä. Ei siinä mitään. Se oli ihan jees. Eli voisit ostaa uudestaan lounaksi? No mietitään sitä. Okei, no niin. Mutta eiköhän me oteta toi tämän päivän vieras nytten. Otetaan lavalle. Studioon. Tervetuloa. Tämä on Fitissä podcast. Hello, hei, kiva, että pääsit meidän vieraaksi. Kiitos, että sain tulla. Ihan alkuun, niin sä voisit vähän lyhyesti esitellä itseäsi, että kuka olet ja mitä teet? Joo, eli Hedda Kivilompolo, olen 21-vuotias, asun tällä hetkellä Espoossa. Mä teen työkseni rakennekynsiä ja ripsien pidennyksiä, harrastan bikinifitnessä ja olen vegaani. Ja mehän kisattiin sunkaan samassa sarjassa. Joo. Itse asiassa. Eikö sullakin ollut nyt niinku viime syksynä ekat kisat niinku mullakin? Joo, oli. Joo, jep. Okei, niin mä en muistanutkaan tätä, että olit kisannut samaan aikaan. Totta. Joo, siellä me oltiin, mutta sitten sulla oli vielä lisänä ne junnukisat, koska mä oon jo kasvanut yli ikäiseksi niistä. Jep. Joo, mahtavaa. Mut joo, sä voisit kans tähän alkuun kertoa vielä, että kauan sä oot nyt niinku ollut vegaani ja silleen, että miten sä oot päätynyt vegaaniksi? Joo, eli mä oon ollut maaliskuusta 2020 asti vegaani, eli nyt semmoinen 4,5 vuotta, about. Ja tää lähti silloin, kun mä menin lukioon, niin siellä oli ekaa kertaa kasvisruokavaihtoehto tarjolla. Että aikaisemmin niin kun ei ollut kamalasti puhuttu. Ja sit mä niin kun innostuin maistelemaan sitä koulussa ja tykkäsin siitä. Ja pikkuhiljaa alkoi tulee semmoinen ajatus, että onko mun pakko enää syödä lihaa. Että mä muistan, mä oon mun äitiltä syyskuussa 2019 kysynyt silleen, että onko mun pakko syödä lihaa. Okei. Okay. Äiti on ollut silleen, että ei ole pakko. Että siitä se on niinku pikkuhiljaa lähtenyt silleen niinku vähenemään se lihan käyttö ja kaikkien muiden eläintuotteiden käyttö. Että mulla siinä koko prosessissa meni about 1,5 vuotta, kunnes mä olin kokonaan vegaani. Ja aika nopeasti sitten kuitenkin. Joo. Että vikatikki sitten oli, kun korona alkoi, niin sitten kun ei enää ollut koulua, oli etätunteja, niin sitten mä olin silleen, että no, että ei mua silleen periaatteessa mikään estä, koska mä olin aikaisemmin ajatellut, että en mä voi kokonaan pyytää vegaanista ruokaa koulusta, mikä on tosi outo ajatus, että silloin se ruoka oli silleen saattu jonain päivinä olla vegaanista ja sitten jonain päivin siellä saattoi vaikka olla maitoa. Mm. Mutta ihan järkeen käy, että jos sulla on joku allergia, niin totta kai sä saat sieltä erikoisruokavalion. Niin siihen se niinku mulla loppui. Okei. Okay. Mm. Eli okay. Silloin kun korona alkoi, niin silloin sitten kokonaan siirryit vegaaniksi. Mutta sano vaan. Mutta toikin molemmat yhtä aikaa. Mutta siis en tiedä, olitko sanomassa tästä samasta asiasta, mutta tuli mieleen just tuosta kouluruuasta. Että vaikka silloin kun itse oli yläasteella tai vaikka lukiossakin, mä kävin yhden vuoden lukiota, ei ollut kyllä, tai siis ainakaan yläasteen aikana mun aikana, niin ei ollut kyllä mitään. Siis kasvisruoka. Ehkä jonain päivänä saattoi olla silleen, että kaikille oli se sama kasvisruoka, mutta ei ollut koskaan silleen, että olisi ollut kaksi vaihtoehtoa. Et meillä ei ainakaan ollut mitään hirveän monipuolista kasvis- tai vegeruokavalikoimaa koulussa. Meillä varmaan lukiossa oli jotain, mutta sitten taas toisaalta mä oon käynyt semmoisen hippilukion, niin se on voinut
vaikuttaa tähän asiaan, mutta mä siis meinasin vaan sitä, että noi on myös niinku muuttunut tosi paljon tässä vuosien aikana, että niinku silloin kun me ollaan oltu jossain ala-asteella, yläasteella, niin vegeruoka on ollut se, että sit siitä otetaan vaan se liha pois, että sit se on vaan, että siellä on jotain papuja, tai niinku, okei, no pavuissa on proteiini, mutta siis tyyliin jotain tämmösiä niinku rehuja, että siinä on vaan jotain. Niin, että se on ollut aika yksipuolista. Joo, että se on, että vaan otetaan se liha pois ja se on, että tämä on nyt kasvisruokaa, koska tässä ei ole tätä lihaa. Mm. Mutta silleen ei ole mietitty just sitä, että vaikka esim. Vegaaninakin se proteiinin saanti voisi olla ihan hyvä, mitä siitä lihasta muun muassa tulee ja näin. Mulla on yksi kokemus tuosta, tai varmaan aika montakin, että kun mä oon harrastanut luistelua, niin meillä on aina niin kuin kerran vuodessa about semmoinen ulkomaan kisamatka, niin ei siellä reissu, siis ruoka oli just semmoista, että vaan se niin kuin liha otettiin sieltä pois ja meille niin kuin kasvissyöjille annettiin se, että sillä niin kuin pitäisi pärjätä. Mm. Ei pärjännyt. Mm. Joo, ei varmasti tuolla kyllä jaksa ihan kauheasti mitään kyllä sporttailla. Miten sitten muuten, että just tuli mieleen tuosta, kun sanoit, että on reissu tai kun olit kisamatkalla, niin miten muuten sitten, että jos sä vaikka reissaat, niin mä oon ainakin kuullut, että just ulkomailla ei, tai kun Suomessahan meillä on oikeasti tosi hyvä niin kuin vegevalikoima kaupoissa ja on niin kuin joka lähtöön kaikkea protskuja ja niin kuin semmoinen laaja valikoima, niin mä oon kuullut ainakin itse sitä, että ulkomaille kun menee, niin ei todellakaan niin laajaa vegevalikoimaa, varsinkin tälleen niin kuin missä nyt suomalaiset yleensä matkustaa joku Kreikka ja Espanja ja näin, niin miten sä oot kokenut, että sit jos sä oot jossain reissussa, niin onko sieltä helppo löytää vegeruokaa vai onko se haastavampaa kuin Suomessa? On kyllä haastavampaa, että yleensä mä niinku otan mukaan omat proteiinijauheet, proteiinipatukoita ja sit jos meillä on joku semmoinen majoitus, missä pystyy ruokaa laittamaan, niin tyyli jotain soijarauhetta tai hernistä, mitkä on tämmöisiä kuiva tuotteita ja sitten pystyy niin kun veden kanssa kypsentämään ne. Mm. Et ne on semmoinen mun hätävara aina, mitä on mukana. Ja sitten aikaa paljon tulee niin kun googlaitua paikallisia kauppoja ja sitten katsottua, että onko siellä jotain niin kun tuotevalikoimassa, mitä mulle kelpaisi. Niin, että selvittää vähän etukäteen jo sitä. Joo. Niin se on totta, että varmasti saa niinku just ulkomaillakin silleen, että ei niinku joka kaupasta saa niitä tuotteita, mutta sitten tolleen, että kun vähän tekee jotain selvitystä, niin varmasti on joku yksittäinen tämmöinen niinku siihen tavallaan perehtynyt kauppa tai joku tämmöinen, tai missä on just muuten laajempi valikoima. Kyllä. Joku semmoinen pikku vegepuoti. Vegepuoti. Mutta mennään tähän fitnessurheilun pariin, niin miten sä sitten alun perin kiinnostuit fitnessurheilusta, miten sä oot päätynyt lajin pariin? Mä oon ekan kerran varmaan 2018 törmännyt niin kuin nimenomaan bikini-fitnekseen. Mä muistan, että mä oon joskus, kun ne live-striimit oli vielä ilmaisia, niin katsonut niitä. Et se laji on niin kuin aina ollut vähän niin kuin siellä taustalla. Et mä en ole koskaan ajatellut, että hei, mä haluan aloittaa tämän lajin. Et kun mä oon harrastanut 15 vuotta muodostelmaluistelua, niin mulla oli ajatuksen jatkaa sitä niin pitkään kuin vaan on mahdollista. Ja mä olisin halunnut Suomen kovimmalle tasolle, eli SM-senioreihin, mutta taidot ei vaan riittänyt. Ja mä olisin voinut jatkaa vielä seuraavalle kaudelle ja yrittää uudestaan, mutta sitten oma motivaatio alkoi vähän silleen laskea, että hei, pääseks mä ollenkaan. Sitten kun se luistelu loppui, niin sitten mä aloin käymään salilla. Ja kun mä oon aina kilpaillut, niin mä halusin jonkun lajin, missä pystyy silleen vanhemmallakin alle niin kun lähtemään mukaan kilpailemaan ja menestymään. Mä puoli vuotta treenasin niin kun salilla omatoimisesti. Ja sitten mä olin siihen aikoihin myös vähän katsonut niinku näitä virallisia kisatiimejä. Vähän silleen, että mikä voisi olla semmoinen hyvä. Ja sitten mä olin muutama alkanut seuraamaan. Ja sitten niinku 2022 syyskuussa about NFN aikoihin mun edellinen valmentaja ilmoitti, että nyt olisi niinku tiimissä tilaa. Ja sitten mä olin silleen, että tämä on mun merkki. Mä laitan viestiä. Mm. Ja sitten mä pääsin siihen tiimiin ja siitä sitten aika piakkoin niin kun alkoi vähän silleen suunnitelmia, että milloin haluaisi mennä kisaamaan, koska kyllä mä tiesin, että jos mä otan valmentajan, niin sit se on kisoihin. Mm. Siis oliko sulla siis ollut aikaisemmin tämä niinku sama valmentaja ennen kuin sä olit ollut kisatiimissä vai ymmärsikö mä oikein? Mä edellisen valmentajan kanssa aloitin silloin 2022. Se oli syys-lokakuun aikaan ja olin sille niinku vuoden. Okei. Joo. Joo. Joo, okei. No miten
sitten oliko sä, oota kun mä just mietin tätä, että miten tämä aikajakso meni, että miten sä olit alkanut kokonaan vegaaniksi, että oliko sä siis treenannut kuitenkin tavoitteellisesti salilla myös sekasyöjänä vai oliko sä olit ollut koko ajan vegaani? En ollut koskaan treenannut salilla silleen sekasyöjänä. Joo, ei kun me just mietittiin silleen, että onko näistä jotain kokemuksia, että onko sä huomannut jotain eroja, mutta sitten tietysti niin, vaikea oli sanoa, että jos, niin, että sä olisit eri laji silloin. Mutta osaako se silti sanoa siitä, niin kuin jos sä vertaat silleen, että tietysti on silloinkin treenannut jo tavoitteellisesti, että vaikka olisit eri laji, mutta huomaatko sä jotain niin kuin eroja siinä, että on syönyt sekaruokavalion mukaan versus sitten niin kuin vegeruokavalion mukaan? No, musta tuntuu ehkä se, että kun vegaanina sitten on enemmän niin kuin syönyt hiilihydraattipainotteisesti, niin kans sekin vaikuttaa siihen, että varmasti jaksaa niin kuin paremmin treeneissä ja tälleen. Mm. Että kyllä mä sanoisin, että siinä jotain eroa on ollut. Toki se on vähän vaikea verrata, että silloin kun mä oon ollut 15-vuotiaan, mä oon ollut sekasyöjä versus sit niinku pari vuotta myöhemmin, niin totta kai se treeniteho niinku nousee koko ajan ja tulee semmoiseksi, niinku, että hei, mä haluan tehdä enemmän ja niinku silleen on motivaatiota, niin sitä on vähän vaikea verrata. Jep. Niin totta, ja sitten varmasti koko ajan oppii myös treenaamaan silleen kovempaa ja niinku ottaa enemmän vielä niistä treeneistä irti. Jep. Että sitten tietysti sekin varmasti silleen pikkuhiljaa siinä iän myötäkin kehittyy. Ja mä en tiedä, onko tämä nyt ihan jo niinku hakuammuntaa, mutta mulla tuli mieleen se, että mullakin on itselläni just vaikka pari vege-asiakasta, niin ne ainakin niinku pitää tosi tarkasti huolta siitä, että ne vaikka syö eri protskun lähteistä proteiineja. Just näin. Proteiineja. Hyvä. Onko se silleen? Se on just joo. Näin. Että ne niinku syö monipuolisesti eri lähteistä ja niinku seuraa kuitenkin aika tarkasti sitä, että ne saa vaikka tarpeeksi protskua ja tiettyjä vitamiineja ja näin. Niin sitten jotenkin ehkä sekin, kun ne pitää tavallaan huolta siitä, että mitä ne syö, niin tulee syötyä tarpeeksi. Kun sitten musta tuntuu, että monesti ehkä sekasyöjänä, tiedätkö, vähän nyt sieltä on yhden protskujuoman vedän tässä välissä ja tiedätkö, yksi just banaania aamulla ja tiedätkö, että se menee helposti silleen, että no, otan tuosta nyt vaan jonkun protskujuoman, että se on ehkä helpommin lähtee vähän silleen niin kuin raiteiltaan se syöminen, niin koet sä itse jotenkin, että pidät sä itse vaikka minkä verran huolta siitä, että syöt monipuolisesti eri lähteistä protskuja tai miten niin kuin sä itse toteutat? No, mä voisin syödä monipuolisemmin just eri proteiinilähteistä. Et, kyllä mulla sitä vaihteluvuutta on niinku viikon sisällä, mutta just esim. Vaikka aamu-iltapalalla mä syön aika paljolti niinku puuroa, niin sit mä laitan yleensä sinne soijaproteiinijauhetta tai sitten tofua, että ne on aika mun semmoset niinku basic, mitä mä käytän niissä proteiinilähteenä. Mutta sitten just pääruuilla niin vaihtelen kyllä aika paljon ja silleen pyrin myös silleen kahdesta eri proteiinin niin kuin lähteestä sekoittelemaan, joo, jos vaan jaksaa. Kyllä. Ja niitähän on valmiiksi kaikkea niin kuin protskujauheita, missä on sekaisin just noita eri, vaikka että hamppuprotskuu, riisiprotskuu, herneprotskuu sekaisin esimerkiksi. Niin nekin on aika hyväksi todettuja kyllä. Mm. Mutta kyllä musta tuntuu, että sitä niin kuin itsekin vaikka on sekasyöjä, niin silleen vähän kangistuu kaavoin. Kyllä. Nyt Versa tarttu nyt muhun tänne, että mäkin alan sönköttämään. Mutta siis silleen just, että syö kuitenkin, niin kuin, että vaikka jo, toki just toi, että jos on kiire ja voi vaan nappaa jonkun protskujuoman, niin se on tosi helppo, kun ei tarvitse sitä sen enempää miettiä, vaan tavallaan kaupasta vaan eka, mikä tulee vastaan tyyliin, niin voi napata. Mutta silleen kyllä musta tuntuu, että kans niin kuin aamu-iltapalat, niin vaikka syö sekasyöjä, niin kyllä ne aikaista samaa on silleen, että koska ei sitä jaksa niin kuin miettiä arjessa, niin, etenkin jos on yhtään kiireisempiä ajanjaksoja. Se on varmasti hyvin monella näin, mutta sitten kuitenkin tavallaan sekasyöjänä, että jos sä syöt sen vaikka lihaa sun lounaalla tai päivällisellä, niin lihassa on kuitenkin täydellinen aminohappojakauma, että sitä ei tarvii silleen miettiä sen enempää, kun sitten taas vegeenä on pakko yhdistellä vähän, jos haluaa sitä täydempää niin kuin aminohappojakaumaa sinne, niin sitten on pakkokin kiinnittää vähän huomiota, kun liha on silleen helppo tietysti. Niin sitä tarkoitin lähinnä sillä, että pitää totta ehkä miettiä just sitä vähän enemmän. Jep. Onko sulla muuten silleen, että mietitkö sä enemmän niinku itse näitä juttuja vai onko sulla silleen, että valmentajan kaa tai silleen, että valmentaja on kans just tosi silleen perehtynyt näihin vegeruokavalioihin tai miten se niinku menee sulla tuossa fitnessvalmennuksessa? Aika itse niinku mietin näitä, joo, mutta siis valmentaja totta kai niinku antaa tukea ja mielellään auttaa, niinku jos tarvin. Ja silleen oma valmentaja on kyllä kiinnostunut mun myötä silleen just testailemaan eri niin kuin kasvikunnan tuotteet. Ja se on kyllä tosi kiva, että on silleen niin kuin pystynyt antamaan myös vinkkejä sillekin. Niin. Kyllä.
Joo, ja ehdottomasti mekin otetaan vinkkejä vastaan, niin mekin opitaan syömään vegeruokaa, koska, tai mulla on vähän siinä se, että mä voisin syödä vegeruokaa enemmän, että mulla ei ole niin kuin siinä sinänsä mitään ongelmaa, mutta mä oon muutenkin tosi laiska jotenkin, niin kuin, okei, nykyään mä teen ehkä vähän niin kuin monipuolisemmin ruokaa. Mun mielestä sä silleen, et ole laiska, siis mä oon laiska. Okei, no suhun verrattuna mä en ole laiska, okei, mä otetaan toi takaisin. No mut anyway, niin kuin vegeruossa on ehkä vähän se, että kun mä sitä, musta tuntuu, että sitä pitäisi maustaa enemmän ja pitäisi tavallaan tietää, että miten sitä maustaisi, että se niin kuin maistuisi joltain. Että kun sit musta tuntuu, että joku vaikka niinku, no esim. Vaikka joku kala, niin sehän on itsessään jo aika vahva makusta. Toki se on parempi alkuun sitä vähän maustaa. Mut siis silleen niinku ideana, että vegeruoka sit taas, että se ei välttämättä just monet vaikka tämmöistä, mitä käyttäisi jossain lounaalla tai päivällisellä, ne ei ehkä itsessään vielä maistu ihan kauheasti niinku miltään ennen kuin niitä maustaa tai et sen kokkaa jotenkin. Mm. Niin musta tuntuu, että mä en vaan niinku osaa. Mut siihenkin varmaan oppii. Joo, siis kun mulla on silleen, että aika perusmausteet, mitä mä käytän, ihan sama mitä se on, niin no suolaa totta kai, sit mä käytän valkosipulia, juustokuminaa, karria, ne on aika mun yleiset, joskus paprikaa. Et niille, niin ne on semmoiset maut, mistä mä itse tykkään, ja ne mun mielestä maistuu tosi hyvät niitten kanssa. Niinpä. Ja toki kyllä näitä tuotteita löytyy niin kuin silleen maustettuina versioina. Että jos haluaa eka semmoisesta niin kuin lähteä kokeilemaan. Ja mun mielestä ne on ollut ihan hyviä. Toki yleensä mä kyllä niihinkin laitan jotain maustetta, mutta... Niinpä. Miten muuten tuli mieleen tästä just, koska kaupoissa on tosi paljon niitä valmiiksi maustettuja niin kuin vegeprotskuja, niin itse olen ainakin huomannut omien asiakkaiden kohdalla sen, että kaupan niissä valmis tämmöisissä vegekorvikkeissa, tai siis proteiinikorvikkeissa lihalle, niin on usein aika paljon rasvaa. Että sitten helposti, etenkin jos on just joku dietti tai tämmöinen tarkempi ruokavalio menossa, niin sitten aika reippaastikin tulee sitä rasvaa niistä protskun lähteistä, koska varmaan just se maustaminen ja kaikki tämmöinen myös tekee sitä. Niin ootko sä huomannut, että se on haastavaa vaikka dietillä just, koska monesti niissä protskun lähteissä on aika paljon rasvaa sekä hiilaria noissa kaupan valmiissa? Joo, että kyllä se sitten niinku menee siihen, että pitää karsia sieltä jotakin pois. Että sitten enää, no loppuvaiheessa ei enää pysty ehkä jotain tiettyä tuotetta käyttämään. Mm-hmm. Tai sitten kansi löytyy silleen, parissa tuotteessa on myös silleen, että siellä on vähemmän rasvaa jossakin. Että sitten ne on yleensä niitä maustamattomia versioita. Mutta sitten mitä itsellä tulee aika paljon käytettyä niin kuin loppudietistä on semmoinen hernis, missä niin kuin on pelkkää proteiinia. Että se on vähän niin kuin sojarouhe. Joo. Mun mielestä sojarouheskin ehkä on jotain, kun mä käytän sitä, niin mä en oikein tiedä, mutta hernissä on aika sama kuin soijarouhe. Että siinä on niinku 100 grammaa, 79 grammaa proteiiniä, niin se on kyllä tosi hyvä. Niinpä. Onko se sitten silleen niinku melkein semmosia niinku ainoita tuotteita, mitä on löytynyt, että mikä on niinku tosi helppo sit loppudietistä, tai vai onko sulla ollut jotain muitakin? Silleen kiinnostava kuulla, koska mä en kauheasti, tai en ole niinku törmännyt muihin, ketkä täysin vegaanista ruokavalioa noudattaa dietillä. Että mullakin on yksi semmoinen tuttu, kuka on, mä en tiedä onko kasvissyöjä vai mikä on niinku oikea termi, mutta silleen, että hän on niinku syönyt kans kalaa, niin sitten hän just teki dietillä silleen, että sitten hän suurimmaksi osaksi söi vaan niinku just sellaista niinku kalaa siinä loppudietistä, koska sitten tuntuu, että niitä vegetuotteita ei ihan kauheasti ole, että mitä olisi pystynyt syödä. Niin onko sulla, että se hernis ja onko jotain niin muita? Sit mä oon aika paljon vetänyt semmoista Hells and Jerkin, semmosia soijasuikaleita, mitä saa pakkasesta. Hei, ne on muuten hyviä, niitäkin mä oon joskus testannut. Et ne on nyt ollut semmoiset, mitä niinku on tullut silleen eniten vedettyä. Joo. Miten oot sä, eikö se oo toi Seitan, mikä on tämmöinen? Joo, niin siis mun yksi valmennettava, koska se kaupasta taas, mitä saa, niin siinä on tosi paljon rasvaa, niin se on alkanut tekemään sitä itse kotona. Se jauhaa, tiedätkö, jauhoista kaikki erittelee. Okay. Joo, siinä menee joku tunti sillä aina, kun se tekee sitä itse, mutta siihen ei tule yhtään rasvaa. Joo, se on ottanut tämän tämmöiseksi niin kuin dietti. Hei, aika hyvä. Eipä ole tullutkaan mieleen, että voisi tehdä itse jonkun tuommoisen oman proteiini lähteen. Se on silleen, lähdenpä tästä nyt työstämään itselleni vähän proteiinia kotiin ja sitten kokkaan siellä tunnin sitä. Mutta siis toihan on hyvä, sitä vaan tekee ison satsin kerralla ja sitten laittaa pakastimen täyteen, niin ei tarvitse kokkailla kauhean usein, että sieltä vaan sitten ottaa. Kyllä. Ostaa semmoisen ison arkkupakastimen, just saa näin sinne. Mutta tämäkin on hyvä, kun on just pari, niin sitten aina, niin kun ne keksii itse tuommoisia hyviä juttuja, niin sitä aina mä jaan niin kun toisille vegeasiakkaille, että hei, toinen mun asiakas on tehnyt näin, kokeilepa tätä, tai toinen suositteli tätä, koska totta kai ne tutkii itse paljon enemmän sitä kuin vaikka niin kun minä, niin sitten mä pystyn jakamaan myös tolleen. Joo, ja jos silleen miettii, että on vaan kaksi, niin
eikö teillekin aika paljon vaan kanaa ja kalaa, kun käytettyä siinä lopussa? Niin siis joo, mä menisin just sanoa kanssa tota ihan samaa, että kyllähän se, niinku, että jos sitä nyt oikeasti alkaa miettiä, niin kyllä sitä itsekin aika pieneen sen rajaa, että se on seiti, kana. Kananmuna. Niin, mutta jos, no niin, ehkä joistakin voi syödä jossain lounaalle päivällä. Mutta mä söin ihan sikana tyyliin just jotain tonnikalaa ja seitiä ja kanaa, että kyllähän se jo meilläkin rajautuu aika hyvin. Niin, ja kyllä varmasti kaikilla kisadietin lopussa, kun ne kalorit on tietyt, niin olit millä ruokavaliolla tahansa, niin, niin pakko jättää aina jotain vaihtoehtoja pois, just näin. No miten sitten, kun monet ehkä epäröi sitä, että pystyykö vegaanina niin kuin vaikka kasvattamaan sit niin hyvin lihasta tai että onko se kehitys samanlaista, niin mietit sä itse mitään tollaisia asioita silloin, kun sä lähit valmennukseen, että onko se niin kuin, että voinkohan mä nyt kehittyä yhtä hyvin, mietit sä yhtään mitään sellaista vai oliko se jo tavallaan silloin niin perillä asioista tai selvittänyt asioita, että sä tiesit, että se on ihan yhtä lailla mahdollista? En mä kyllä kamalasti miettinyt. Joo. Ja musta tuntuu, että en mä kamalasti ollut edes niin kuin googletellut asiaa. Okay. Mä olin vaan silleen, että miksei olisi. Et, en mä tiedä, mä oon vähän semmoinen niin kuin luonteeltaan, että jos mä jotain päätän, niin sit mä niin kuin lähden siihen 100%. Ei se mulle ole koskaan ollut esteenä. Et jos tätä lajia ei voisi harrastaa vegaanina, en mä harrastaisi. Niin. Et se on kuitenkin mulle niin tärkeä asia. Niinpä. Että siitä ei halua sitten luopua tämän takia. No mutta onneksi voi. Jep. Onneksi voi. Sitten olisi myös kiva kuulla siitä, että onko sulla niinku, koska just mä en ainakaan tiedä ketään muita fitnessurheilijoita, ketä olisi vegaaneja. Siis aivan varmasti sellaisia on. En mä tietenkään kaikkien, ketä mä tunnenkaan, niin olen kysynyt niiden ruokavaliosta välttämättä sen tarkemmin, että se ei ole eka kysymys, mitä esittää, kun tapaa ihmisen. Mutta silleen, että oliko sulla jotain semmoisia niinku esikuvia, koska just sä sanoit, että sä et ole niinku ikinä epäröinyt sitä, että vois kisaa tässä lajissa tai vois kasvattaa lihasta, niin oliko sulla sitten jotain semmoisia, että sä tiesit jotain, että okei, että täällä on niinku muitakin, ketä on menestynyt hyvin tai harrastaa fitnessä ja on vegaanisella ruokavaliolla? Siis musta olisi kiva vastata tähän, että joo, kyllä tiedän, mutta mä en tiedä. Mm-hmm. Tai silleen, että ei ole, niin kuin, mulla ei ole ainakaan tullut silleen tietoon, että joku silleen niin kuin, ehkä just tuottaa sisältöä ja sitten myös treenaa silleen tavoitteellisesti. Että ihan varmasti löytyy. Et en tiedä sitten, onko niin kuin Suomesta vai sitten ulkomailta. Mutta aika varmasti löytyy jostakin, että kunhan vaan googlettelisi vähän asiaa, tyyli etsisi jotain athlete, vegan tai jotain tämmöistä, niin ihan varmasti löytyisi. Ulkomailla varmasti onkin enemmän, mutta Suomessa toki varmasti vähemmän ihan senkin takia, koska ollaan aika pieni maa. Mutta sen takia on kiva, että sä oot tänään puhumassa täällä tästä, koska varmasti on kisaajia, ketkä tulevaisuudessa tai nyt on menossa kisaamaan vegeruokavaliolla, niin saa varmasti sitten tästä paljon irti ja myös muutkin. Jep, ja nimenomaan niin kuin se, että kun sellaisia ei vielä ole, niin sä oot nyt ensimmäinen semmoinen, että sä voit olla niin kuin esikuva muille, että vegaanisella ruokavaliollakin voi just kisata fitneksessä ja niin kuin oikeasti kehittyä. Jep. Kyllä. Se on tosi hyvä. Mitäs sitten, ootko sä kokenut, tai minkälainen toi sun ensimmäinen kisapreppi oli kokemuksena? Oliko sulla jotain haasteita, tai miten se niin kuin meni ylipäätään sun omasta mielestä? Minkälainen fiilis sulla jäi tuosta ekasta prepistä? No, sanotaanko näin, että ei mennyt ihan nappiin, että molemmin niin kuin omalta puolelta ja sit valmentajan puolelta olisi voinut tehdä asioita eri tavalla, että aikataulusta jäätiin jälkeen ja sille, että jos siitä on jäänyt aika monta viikkoa jälkeen, niin sitä ei kamalan niin kuin paljon voi sit enää kiriä, että kunto jäi niin kuin vajaaksi ekoissa kisoissa. Mä kisasin siellä tulokkaiden kisoissa, mikä oli siinä syyskuun alussa. Ja sitten 4 viikkoa oli siihen NFV:hen. Ja sen 4 viikon aikana niin mä oikeasti treenasin niin kovaa kuin vaan ikinä pystyin. Ja siihen mä olin tosi tyytyväinen se 4 viikkoa siinä välissä. Ja sitten se NFV-kisa, niin niihin kohtiin mä olin siinä tyytyväinen. Että niin, no, eka kisadietti, niin siis sitä mä oon kuullut, että niin kuin aika monella on silleen, että se ei onnistu, mikä on silleen ihan ymmärrettävää, jos ei ole aikaisemmin ollut mitään välidiettiä tai tämmöistä. Niin sulla ei ollut mitään? Ei ollut. Okei, okay, joo. Että se oli suoraan tavallaan syvään päätyyn. Se on kyllä, se oli mullakin. Niin, niin oli. Ja sitten totta kai se on aina kans vähän niin kuin
tietyllä tavalla niin kuin ainakin aluksi aina arvaus, että millä määrillä se valmennettavan paino alkaa putoamaan ja sitä pitää hetki seurata just, että mitä tahtia se putoaa milläkin määrillä. Tai sen takia just välidietti on ihan hyvä, koska siitä saa ihan hyvää dataa niin kuin kisadiettiä varten. Tietää jo vähän, mitkä jutut toimii tai mitkä ei toimi. Ja, että se on silleen hyvä. Mutta sitten joillain se menee tosi helposti. Että se on niin kuin, riippuu aina vähän silleen tapauksesta. Ja sekä ei välttämättä ole kenenkään vika, vaan ihan vaan silleen, että hei, vitsi, me ei vaan niin kuin tiedetty tätä aluksi. Niin ja just se, kun ei voi tietääkään, että jos ei aikaisemmin ole ollut dietillä, niin siinähän vasta näkee, että miten se kroppa sitten toimii ja mitkä asiat toimii niin kuin just sun kohdalla, koska kaikki ihmiset on kuitenkin yksilöitä ja voi toimia niin kuin tosi eri tavalla. Että se just, että siitä oppii ja sitten kuitenkin niin kuin just kisaamaan oppii vaan kisaamalla, niin sitten kuitenkin, että joskus täytyy kisata ne ekat kisat ja niin kuin lähteä katsomaan, että miten tämä homma toimii ja sitten siitä voi lähteä niin kuin kehittämään niitä asioita, että mitkä sitten välttämättä ei ole toiminut just sillä ekalla dietillä. Mutta jäikö sulla heti semmoinen olo, että sä haluut kisata niin kun uudelleen tai mitkä oli niin kun fiilikset tavallaan sen ekan prepin jälkeen siitä? Siis joo, kyllä mä siis mietin, että meneekö mä niin kun keväällä uudestaan, että sitten olisi saanut sitä kireyttä paremmaksi, mutta enhän mä siinä lihasta olisi oikeastaan saanut lisää. Ja just kun oli se valmentajanvaihdos siinä menossa, niin sitten se niin kun kevät jäi pois. Että mulla olisi silloin ollut koulussa niin kuin kaikkea harkkaa ja tämmöistä, niin sekin kanssa vaikutti siihen, että niin kuin, ne kisat sit niin kuin, tai kisasuunnitelmat siirtyi myöhemmälle. Ja sitten niin kuin totesin, että niin kuin 1,5 vuoden päästä, eli keväällä 2025, on niin kuin hyvä aika korkeintaan lähteä kisaamaan. Ja onko siellä tavoitteet nyt edelleen? Joo, on. Noniin. Eli sama ajankohta kuin mulla. Kyllä. Siellä ollaan taas rivissä sitten. Teillä on sitten samat suunnitelmat. Jep, okei. Eli jäi semmoinen niin kuin palo vielä sitä lajia kohtaan ja vähän silleen hampaan koloon, että haluaa lähteä uudelleen, joo, vaikka ei ollutkaan sitten niin kuin täysin semmoinen positiivinen kokemus se eka preppi. Joo, joo, kyllä oli silleen, että haluan niin kuin näyttää sen parhaan version itsestäni. Niinpä, se on tosi hyvä. Kuka sulla muuten nyt on siis valmentajana, kun sä puhuit tuosta valmentajan vaihdoksesta muutaman kerran? Tai missä tiimissä? Niin. Mua valmentaa Jaana Manner, Team Profit Seinäjoki. Okei. Okay. Joo. No sitten meitä kiinnostaisi vähän kuulla siitä, että sä voisit kertoa, että minkälainen sun tämmöinen normi, vaikka diettipäivän ateriarytmi tai ateriat näytti. Että mitä sä söit niinku useimmiten vaikka aamupalaksi tai mitkä oli vaikka sun lemppariproteiinin lähteitä. Että miltä sä niinku monta kertaa päivässä suunnilleen söit. Minkälainen oli tämmöinen sun päivän? Niin, tuossa tuli aika monta kysymystä, mutta voi aloittaa jostain. No, aloita mistä haluat. Joo, mulle siis aika normaali on se, että mä syön 4 kertaa päivässä. Joo. Että silloin kisadietillä niin yleensä sit venyttää sitä aamupalaa mahdollisimman pitkään. Että sit just mä tykkään syödä vähän isompia aterioita kerrallaan, kun joillekin taas toimii se, että pienempiä 5-6 kertaa päivässä. Mä tein yleensä silleen, että mä kävin tyyli aerobisella ekana ja sit mä syön aamupalan, se oli puuroa. Ja sitten mä laitoin siihen marjoja, sojaproteiinijauhetta ja vähän riippuen niin kuin missä kohtaa diettiin mentiin, niin tyyliin maapähkinävoita tai sitten oli sitä tofua tai chian siemeniä. Lounaspäivällinen mulla oli aika paljon niin kuin sama perunasipulisekoitusta, mä aika paljon söin. Sama. Mä en ole syönyt sitä dietillä. Mulla se oli kovassa käytössä. Joo. Ensi dietillä, kun se on aina kaikilla. Ja sitten mä laitoin sinne yleensä jotain pakastevihanneksia tai sitten jotain kurkkuu, muita tämmöisiä vihanneksia. Sitten proteiini mä käytin just sitä hernistä tai soijasuikaleita, härkäpapumurua, vöönäriä, se vähän vaihteli silleen. Joskus saatoin laittaa jotain papuja sinne joukkoon. Ottakaa tästä ylös näitä protskun lähteitä. Joo. Ja sitten se päivällinen oli yleensä sama. Että toki sit, jos oli vaikka enemmän hiilaria, niin sitten saattoi olla riisiä sillä aterialla. Ja sitten noi proteiinit vähän silleen vaihteli, mitä teki silloinkin mieli. Ja iltapala sit oli aika paljon myös sitä puuroa, mutta sitten just mitä vähemmäksi niinku ruokamäärät tippui, niin sitten se vaan hiutelemäärä pieneni. Ja sitten mä tein semmoisen chia-vanukkaan, eli chian siemeniä ja tyyli jotain mantelimaitoa, ehkä vähän jotain soijajukurttia. Ja sitten mä laitoin sen puuron päälle. Ja sitten tää on mun tämmönen niin kun, mä en oo mun mielestä nähnyt tää kenelläkään muulla. Mä joskus pongasin joltain, että ne teki makeita valkuaisia.
niin okay. Mä tein sitten makeita tofukokkelia. Elikkä siis tofua vaan niin kuin silleen, sä murustat sen semmoiseksi vähän niin kuin, jos sä teet munakasta. Silleen semmoista munakokkelia. Joo. Se näyttää niinku samalta. Ja sitten laittaa tota vettä johonkin kulhoon, makutippoja, kaataa sen sinne tofun päälle, kanelia. Ja se on niinku makeeta. Ihan sairaan hyvää. Niin sä olit laittanut tota siis kans sun puuroon. Joo. Kun mä mietin, että niin ihan mäkin. Kun mä oon nähnyt sulla just joskus niinku jossain sun jutuissa, että sulla on tommosta sun puurassa. Ja sit mä aina katon silleen, just, siis muutenkin mä tiedän, että jotkut laittaa just jotain, että mä paistaa kananmunaa ja laittaa sen puuroon. Ja se on musta niin outoa, mutta ehkä ne on sit tehnyt myös silleen kananmunasta just vähän samalla idealla, mitä sä sanoit tolleen, että tekee siitä niinku makeeta. Mm-hmm. Tai kun mä oon aina kattonut, mä oon kattonut sulta ja sit mä oon kattonut monilta, ketä on jotain sekasyöjiäkin, että ne laittaa jotain tollaista puuroa, niin mä oon aina silleen, että mitä te teette? Joo, siis silleen. Miksi? Mut joo, toi kuulostaa ihan hyvältä, jos se on makea. Kun mun puurot on aina silleen makea, mä laitan niihinkin kaikkiin makotippoja tämmösiä, niin just se makko ja tofu-kokkeli sopii tosi hyvin siihen. Joo, kun mä kuuntelin aluksi, kun sä sanoit ihan tässä jaksoalussa, että sä laitat tofua sun puuroon, niin mulla tuli tietysti ekana mieleen joku semmoinen karritofu. Ja sitten mä olin vaan silleen, okei. Okay, onko sä et uskaltanut sanoa, että sä oot vaan silleen, että okei, okay, tää on joku vegee juttu, että mä en kommentoi tätä enempää. Mulla heti tuli mieleen joku tämmönen. Mutta siis toikin oli silleen, niin kuin varmaan jos dietillä alkaa keksiä vähän erilaisia reseptejä. Niin sitten mä olin yksi kerta silleen, että mä testaan. Ja se oli hyvä. Ja kannattaakin testata. Joo. Ihan mikä ruokavalio tahansa. Mutta siis toi on kanssa dietin. Musta tuntuu, just kun sanoit, että kaikkea niinku tuollaista makeeta ja makutippoja, niin musta tuntuu, että mullakin jäi silleen, että mä en käyttänyt mitään tuollaisia makutippoja ennen diettiä, mutta sitten dietillä vähän niinku jäi koukkuun tuollaisiin kaikkiin keinon makeutusjuttuihin, ja sitten niitä on pakko käyttää edelleen, että ei pysty syödä puuroa ilman käyttää. Mitään makeutusaineita. Ei, mä en pysty niin, mitään. Niin totta sä oot sanonut. Joo, ei. Mulla tulee ihan korvista. Ei, mä oon luvannut tuoda sulle testiin sitä yhtä semmoista hyvää. Joo, ja mä en usko sitä ennen kuin mä maistan. Mä en usko, että se on hyvä. Tilata sitä ja tuoda sulle. Mutta siis tässä tavallaan niin kun tuli ilmi se, koska monet, etenkin, siis mä kuulen tätä enemmän niiltä, ketkä ei ole itse vegaaneja, että jos on dietillä, niin silloin pitää juoda vaan, että jos oot vege, niin sä juot vaan niin kun tämmöisiä vegeprotskujauheita. Se on tämmöinen niin yleinen käsitys siitä, että miten vege toteuttaa diettiä. Että sit juodaan vaan, tiedätkö, herneproteiiniin ja se on siinä, että et sä voit niin hirveästi sit muuta tehdä. Niin tää todisti sen, että aika silleen tavallaan samankaltaisesti sä syöt dietillä kuin mekin. Mm. Niin, joo, todellakin. Ja toi olisi kyllä niinku ihan sairasta, jos miettisi tolleen, että vetäisi perkkiä niinku ihan sama, että onko se vege vai silleen sekasyöjä. Mutta jos sä vetäisit vaan jotain heraa tai just jotain herneprotskujauhetta, niin silleen, että kun sulla on muutenkin dietillä nälkä, niin sit jos sä et edes söis mitään sellaista niin kuin konkreettista ruokaa, mikä yhtään täyttäisi, vaan sä vaan joisit sun kaikki kalorit, niin vitsi se olisi kyllä, niin kuin, olisi kyllä aika kova nälkä. Varmasti, kyllä. No, miten oot sä kohdannut sitten somessa mitään ennakkoluuloja tai palautetta tai mitään siitä, että sä fitnessurheilijana toteutat niin kuin vegenä kisadietit ja offit tietysti myös, niin onko sulla tullut mitään semmoista niin kuin ennakkoluuloja tähän liittyen vai pelkästään sit vaan tuommoista positiivista palautetta? Aika paljon mä oon niin kuin positiivista saanut, että on ollut just silleen, että kiva, että niin kuin jaa tätä, että pystyy niin kuin treenata tavoitteellisesti ja syömään myös vegaanisesti. Että no ehkä TikTokkiin välillä tulee jotain kommentteja, kun mä oon tehnyt yli jotain ruokakauppaostosten esittelyä, niin siinä on, missä liha? Sitten mä vaan kommentoinut, en mä tarvi. Että sille aika paljon on kyllä positiivista. Että mulla on tästä semmoinen yksi kokemus, mä olin mun edellisellä salilla treenaamassa. Sitten joku mies lähestyi mua, varmaan jossain treffipyyntömielestä tai jotain tämmöistä, ja sitten se pyysi mun Instagramia ja enhän mä silleen voinut niinku paeta, kun mä olin juoksumatolla kävelemässä. Mä olin silleen, mä en osaa sanoa silleen kohteliasti, ei kiitos. Niin. Sitten mä annoin sen mun Instagramia ja sitten kun mulla lukee bios niinku vegan bikini fitness athlete, niin sitten se oli silleen, että niinku, onko sä vegaani? Sitten mä olin silleen, joo, miten sä oot tommoset lihakset saanut? Tai jotain tommosta. Toki hän puhui sit englantia, niin sit se oli vähän silleen niin kuin erilailla tämä keskustelu käyty, mutta silleen oli tosi ihmeissään, että niin kuin mä oon vegaani. Ja sit alkoi heti kysymään, että paljonko mä otan proteiinia niin kuin päivässä, että montako skuuppia niin kuin proteiinijauhetta. No just tää. Että hän ajatteli, että sä vedät vaan pelkkiä niitä jauheita. Jep. Kasviksia ja proteiinijauhetta. Jep, no. Siinä on. Mutta mitä sä vastasit sit hänelle, kun hän kysyi, että miten sä oot saanut tuollaiset lihakset? Tai miten samalla tavalla kuin sinäkin. Mä olin vaan silleen, että
että niinku joo, se on mahdollista, että niinku treenaa vaan kovaa ja syö hyvin, niin miksei? Jep. Ymmärsikö hän sit vai oliks hän edelleen silleen, että ai jaa, okei. No, se keskustelu kyllä loppui aika lyhyen, kun sit mä olin silleen, että joo, en ole kiinnostunut, kun pyysit mua kahville, niin joo. Sit loppui juoksumatto treeni siihen. Piti lyhentää. Kyllä. No, minkälaisia sitten, sä kerroitkin tuossa vähän, että milloin sä meinaat mennä kisaamaan seuraavaan kerran. Onko sulla jotain muita tämmöisiä niin kuin kisaamiseen tai ylipäätään kehittymiseen liittyviä tavoitteita tulevaisuudessa? Tai voi olla jotain muitakin, että minkälaisia niin kuin lähitulevaisuuden suunnitelmia sulla on? No siis treenituloksista, niin mä oon tehnyt semmoisen niin tälle vuodelle vähän niin semmoisen goal-listan, että niin kuin just vaikka, että paljon kyykky, mave ja kaikki tämmöiset, niin se lista on kyllä aika hyvin niin kuin täyttynyt tässä niin kuin puolen vuoden aikana, reilun puolen vuoden aikana, että tommosia treenituloksia. Ja sit mä oon just miettinyt sitä artistic fitnessia, niin kuin bikini fitnessen lisäksi, että saa nähdä, meenkö silloin 2-5, että kyllä mä niin kuin tällä hetkellä ajatuksena oon, että menisin, mutta silleen, että vaikka mä siihen ilmoittaudun, niin mun ei ole pakko mennä, että pystyn vielä perumaan, että just vaan, että pitäisi niin kuin tosi paljon harjoitella sitä, että oon harrastanut 15 vuotta sitä muodostelmaluistelua, niin sieltä on tullut kaikki silleen liikkuvuutta ja temppuja ja tämmöisiä. Ja just sitä esiintymistä nimenomaan, mä tykkään tosi paljon esiintyä silleen just musiikin tahtiin ja kertoa sitä tarinaa tai tälleen, niin se tuntuu ainakin semmoiselta omalta, että se olisi kyllä tosi kiva jossain vaiheessa toteuttaa. Niin mä voisin kyllä nähdä sut siinä ja silleen just on sun taustan perusteella, niin voisi olla kyllä oikeasti silleen sun juttu. Joo, se kannattaa silleen hyödyntää kyllä ehdottomasti. Toi voi olla ihan hyvä mahdollisuus. Ja silleen, nyt on huomannut, että tosi moni on aloittanut sen, että se alkaa yleistymään. Niin kyllä. Kiva, että siellä on sitten myös kilpailijoita. Just näin. Että jos silleen, että ainut. Top 3. Niin, se on vähän silleen, tai en mä tiedä, kaikki ajattelee tosta vähän eri tavalla, mutta silleen musta tuntuu, että se tuntuisi tyhmältä niin kuin kilpailla, että jos saisit vaikka yksin siinä sarjassa silleen, että voitin varma voittaa. Tai silleen, että on, se niin kuin, on siinä enemmän fiilistä, koska silleen, että jos harrastaa tätä lajia sen takia, että haluaa kilpailla, niin sitten jos siellä ei riittävästi ole kilpailijoita, niin eihän siinä ole sitten niin kuin mitään järkeä. Tai silleen, tai en mä tiedä, kaikki ajattelee tosta eri tavalla, mutta ainakin niin kuin mua motivoi enemmän se, että siellä on oikeasti niitä kilpailijoita, että sä pääset oikeasti kilpailemaan. Ja mittaamaan tasoa. Niin, just näin. Just näin. Kyllä. Onko sulla, sanoit, että toi artistik mahdollisesti tulee sinne toisena, mutta onko sulla jotain niin kuin silleen tavoitteita jo asetettu sinne niin kuin ensi kevään kisoihin? Että haluaisitko sä vaikka esim. KV-kisoihin, säkään et tainnut nyt olla missään KV-kisoissa? En ollut. Syksyllä. Joo, valmentajakaan vähän pläneltiin, että mitä olisi niinku tulossa. Mun mielestä oli silleen, että se Ruotsin, onko se nyt NFE-nimellä kulkee sitten, niin se on viikkoa aikaisemmin ennen klassikkiä, niin sinne olisin menossa. Sitten se klassikki, mikä olisi sitten niinku pääkisa, sieltä tavoitteena EM-kisapaikka, ja ne olisi sitten sit kuukauden päästä, ja siihen välein joku kisa. Että valmentaja on itse kisannut esim. Vaikka Maltalla ja Liechtensteinissa, niin sanoin, että ne on ollut semmosia tosi kivoja kisoja, niin mielellään lähden kokeilemaan tuommoista, että kun moni suomalainen ei noihin kisoihin lähde, että se on just Ruotsi, niin haluaisin kokeilla tuommoisen, että kyllä KV-kisoihin haluan lähteä. No niin, toi on kyllä hyvä, ja silleen kun Ruotsin kisoissa kuitenkin on aika paljon just samoja kuin Suomessa, ja sitten ehkä muutamia lisää, niin noi on varmasti kivoja, että sitten pääsee vähän niin kuin eri ihmisten kanssa kisaamaan sinne. Ja Malta on kiva paikka muutenkin. Kyllä, kivoja suunnitelmia. Voisitko sanoa tähän loppuun vielä, että jos tuolla ruudun toisella puolella on ihmisiä, ketkä on vaikka nyt vegenä treenaillut tai haluaisi lähteä suuntaamaan fitnessurheilun puolelle, niin mitä vinkkejä sulla olisi antaa tämmöisille ihmisille tai mitä sä haluaisit rohkaista niitä tai olisiko vaikka itse kisa dietille jotain vinkkejä tai sanoja? No itse on aika paljon silleen googletellut asioita, just ottanut selvää siitä ravitsemuksesta, että nykyään löytyy monta eri sivustoa, mistä niin kun löytää just tietoa vegaanisesta ruokavaliosta, että jos kirjoittaa tyylivegaanin ruokavalio, niin tyyliin löytyy joku vegaaniliiton sivu ja kaikkea tämmöistä, ja sitten löytyy joku appikin, minkä voi ladata, millä pystyy skannaamaan, se on tyyli joku vegeskanneri, niin että näitä tuotteita niin kuin kaupasta, että näkyy, että onko se vegaaninen vai ei.
no, jos on tyyli valmentaja, niin voi sitäkin vähän silleen, että hei, voisitko auttaa mua tässä, että onhan sitten semmoisia valmentajia, ketkä on vähän silleen, että no, ei kannata ehkä tai jotain tämmöistä. Mitähän muuta mä voisin sanoa? En mä tiedä, rohkeasti kokeilee. Etsii semmoisia tuotteista, mistä itse tykkää, etsii reseptejä, treenaa kovaa. Että kyllä se niin kuin on mahdollista. Katsoo inspistä sun somesta. Jep. No joo, sitäkin voi tehdä. Et mäkin kyllä tosi paljon nyt yritän panostaa siihen, että olisi niinku just reseptejä esiin somessa, niin sitten sieltä saisi inspiraatiota ja yritän tallentaa niitä kohokohtiin, että sitten aina niihin voi palata ja katsoa sieltä. Että kyllä mä muutaman feedpostauksinkin oon tehnyt silleen inspiraatioita, että minkälaisia ruokia voi koostaa. Niinpä. Hyviä vinkkejä. Mutta tuossa oli ehdottomasti hyviä vinkkejä. Kyllä. Pitäisikö meidän mennä sitten meidän viimeiseen ohjelmaosioon? Joo, mennään. Onko se taas mun vuoro? Me ollaan tälle vuorotelle nyt selostettu tätä osioon. Kummallakaan ei ole mennyt yhtään paremmin. Ei niin. Okei, mä yritän. Yritä sä. Mä otan nyt selittää, mikä on okei, homman nimi. Eli meillä on tässä lopussa siis semmoinen osio. Sen nimi on Kumpi mieluummin. Eli meillä on sulle kysymys. Ja siinä on tavallaan kaksi huonoa. Ne ei ole edes huonoja, vaan siis ne on oikeasti huonoja vaihtoehtoja. Ja sun pitää valita niistä, että kumman sä niistä niin sanotusti huonoista vaihtoehdoista mieluummin valitsisit. Joo. Ja meillä on sulle kaksi tämmöistä kysymystä. Joo. Ja nytten vihdoin meidän kuuntelijat on saanut osallistua tähän. Eli me laitetaan aina meidän someen kysymysboksi, mihin kuuntelijat saa laittaa näitä kyssäreitä, joten me valittiin sieltä nytten kaksi. Sä voit heittää ekan. Joo. Elikkä voittaisitko sä mieluummin kisat huonolla kunnolla, tai anteeksi, tässä oli käytetty sanaa paskalla kunnolla, vai tulisitko sä viimeiseksi kisoissa silleen, että saisit niinku parhaimmassa kunnossa ikinä niinku sun omalla kohdalla? Tämä on kyllä helppo kysymys, eli niinku paras kunto ja oisin vika. Että se, että sä oot itteen tyytyväinen, niin se on niinku ainakin mulle se tärkeämpi kuin se, että mä voitan ja mä en ole tyytyväinen itteeni. Kyllä. Ja kun tämä on semmoinen laji, missä mun mielestä sä ensisijaisesti kilpailet ittees vastaan, sä yrität olla joka kisoissa aina parempi kuin viimeksi, tai niin kuin viime kisoissa, niin mä valitsin kyllä saman. Joo, todellakin. Mennään sitten tähän toiseen. Loppuelämä olokun kisaprepillä, eli sä olisit loppuelämän dietillä, vai loppuelämä treenaamatta? Saisit syödä ihan miten haluat, mutta sä et saisi niin kuin treenata. Toi eka oli liian helppo, niin onneksi me otettiin tää kanssa. Mutta omalla kohdalla kisadietti ei ollut niin paha kokemus. Eli mä varmaan ottaisin sen. Että kuitenkin mä tykkään treenata. Ja just kun se olo ei ollut niin paha siellä kisadietillä, niin kyllä mä varmaan valitsisin sen. Mutta siis tässä ei ollut rajattu tätä tarkkaan, että onko se niinku ihan loppudietti vai silleen ylipäätänsä puolivälisdietti. Koska kyllä mä niinku ihan milloin vaan voisin olla niinku siinä dietin puolivälis, mutta sitten ne vikat, tai tyyliin jos miettii jotain vikaa tai pari vikaa viikkoa, niin se oli kyllä aika silleen raskasta. No, mutta sitä ei oltu määritelty. Niin. Ja mun ei tarvitse vastata. Just näin. Hyvä. Hei, kiitos paljon, että tulit meidän vieraaksi. Tästä sai varmasti monet inspiraatiota. Ja kerro vielä, että mistä sua pääsee seurailemaan? Mulla löytyy Instagram, YouTube ja TikTok, kaikki nimellä Hedda Kivilompolo. Että Instagram on aktiivisin ja sitten TikTok sen jälkeen ja YouTube sen jälkeen. Sinnekin yritän nyt saada jotain videota vihdoin, niin sieltä voi seurailla. No niin. Eli sinne ehdottomasti seurailemaan. Ja meille voi kans laittaa näistä jaksoista palautetta, jos tulee jotain kommentteja, ajatuksia, mielipiteitä tai toiveita, niin meidän Instagramissa. Haluatko sanoa sen, koska mä en viimeksi sanonut laususta? Fitissa podcast. Tosi vaikea sanoa. Mutta hei, kiitos kun kuuntelitte jakson ja kiitos Heddalle, että olit meillä vieraana ja me palataan sitten taas ensi viikolla seuraavien aiheiden parissa. Yes. Moi moi. Moikka.